Olá, como está? Terve, Petra tässä. Tällä videolla opit käyttämään portugalin kielen verbiä estar puheessa ja kirjoituksessa. Opit myös, että kuinka se taipuu presensissä. Vamos lá! Äännä mun kanssa ensin esimerkkilauseet. Como estás? Estou ótimo. Estás pronto? A minha bisavó está morta. O Bruno está com fome. Eles estão contentes. O Lourenço está no Algarve. Estamos na praia. A chave está na mesa. Siinä näkyy sulle vähän käyttötarkoituksia ja vähän tai itse asiassa noi kaikki taivutusmuodot presensissä. Seuraavaksi laitetaan ne järjestykseen, ne taivutusmuodot. Tässä taulukossa sulle näkyy kirjoitettuna kaikki ne taivutusmuodot eri persoonissa, presensissä. Ja mä laitoin sinne myös noi teitittelun o senhor, a senhora, jolla teititellään, ja sitten agenti, joka oli vähän niin kuin tää meitsit. Ja puhekieltä. Äännetään vielä tää taivutus yhdessä. Eu estou. Tu estás. Você está. Nós estamos. Vocês estão. Muito bem. Kuinka estar-verbiä sitten käytetään? Milloin pitää käyttää estar-verbiä? Olet ehkä tähän mennessä oppinut ser-verbin, joka on se perusolla-verbi ja sillä puhutaan ominaisuuksista. Niin nyt puhutaan vähän erilaisesta olemisesta. Como estás? Estou ótimo. Niin minkälaista olemista tämä on? No tämä on vointia, niin kuin käännöskin osoittaa. Eli kun puhutaan voinnista, käytetään verbiä estar. Estás pronto? A minha bisavó está morta. O Bruno está com fome. Niin mistä näissä puhutaan? Tämä on vähän sekalaisempi ryhmä, mutta tässä puhutaan nyt olotilasta. Olla valmiissa tilassa tai olla kuollut, se nähdään portugaliksi olotilana. Ja olla nälkäisessä tilassa. Muitakin näitä kehon toimintoja, jano, kylmä, on kuuma, niin kaikki nämä myös estar-verbillä. Eles estão contentes. He ovat tyytyväisiä. Eli nyt puhutaan ei olotilasta, vaan ehkä tunnetilasta. Voihan sekin olla olotilaa, miksei? Nämä saattaisi olla joidenkin mielestä sama asia. Mutta mä halusin laittaa tunnetilan tähän erikseen. Se voisi myös olla vointia, se voisi myös kuulua sinne. Mutta mä halusin nyt laittaa sen tähän tunnetilaan erikseen. Ja 7 ja 8. O Lourenço está no Algarve. A chave está na mesa. Niin minkälaista olemista näissä on? No sijaintia. Eli silloin kun sijainti on tällainen suht helposti vaihtuva, kuten ihminen voi lähteä Algarvesta Lissaboniin tai avain voi päätyä laukkuun, niin sellaisesta sijainnista puhuttaessa käytetään verbiä estar. O que estás a fazer? Mitä olet parhaillasi tekemässä? Estou a tomar um café. Estou a comer pizza. Tai estou a comer pizza. Estou a traduzir um texto. Eli silloin kun haluat ilmaista, että olet parhaillasi tekemässä jotakin, niin tarvit verbin estar, sit vaan prepositio a sinne väliin ja sit se verbi perusmuodossa, mitä oot tekemässä. Ja lisäksi mun mielestä on hauska, että portugaliksi vastataan puhelimeen estou, tai
to tuttavallisesti. Ja toinen sanoo estás. Ja sitten vielä toinen saattaa sanoa estou tai to sinne. Eli kun vastaat Portugalissa puhelimeen, niin vastaa estou. Até a próxima. Fica bem. Klikkaa videon alta tekemään harjoitus estar-verbin taivutuksesta.